Morjesta. Ei, vaimo Fiati. Tänään huoltoon. Mä ajelin sillä 4 päivää noita työvuoroja, niin tossa noin. Ja to, kun se piti vähän edes semmoista kolinaa. Naks. Ja aavisteltiin, että iskun laakeri kuoleentunut. Että se siellä ääntä pitää. Pistetään remonttiin. Ja kävi äsken kattoo väliaikoja. Jumalauti, molemmin puolin etuiskarit täysin 50-prosenttisesti kuoleentuneita. Siis niiden yläpäässä siellä se pomputteli ihan tyhjää sinne. Ja kyllä mäkin tietysti tässä ajellessa huomasin, että se aavistuksen sillä löysää. Perskutaralla! Molemmin puolin saatana iskarit ihan valmiit. Ja sitten tietysti ne iskuvaimen laakerit, yläpää laakerit, niin ne oli täysin kuoleentuneet. Et onneksi ne rupes pitää sieltä sitä ääntä, että vaimo on vähän jännittänyt sillä ajella täällä kylillä työmatkoja. Ehkä se ajotuntuma vakaantuu sitten tämän remontin myötä. Joo, moro!